Terve! Joulu on antamisen ja saamisen aikaa. Ja nyt taas tässä joulun alla on annettu ja saatu. Ja itse asiassa se alkoi jo tossa jonkun aikaa sitten, joitain kuukausia sitten, kun sain ilmoituksen, että haluamani huppari, aivan toisista ympyröistä haluamani huppari on postissa. Ja kävin sen laatikon sitten hakemassa. Mut pääs yllättämään ihan täysin, että siellä laatikosta löytyy myös tällainen loistava tuote, jota olen ajatellut teille esitellä jo pidemmän aikaa, mutta en ole saanut aikaiseksi. Tietäjät tietää, tämähän on siis Prodiskuksen uusi pikkubägi, joka on lajinsa edustajistossa parhaimmistoa. Siinä on hyviä taskuja, se imee 15, no vajaa 15 kiekkoa, mutta siinä on myös mollenauhat, joiden avulla sen taskutilavuutta saa lisättyä. Esimerkiksi vanhat airsoftarit saa pistettyä juomataskuiksi vanhoja lipastaskuja, jos sellaisia sattuu jossain nurkissa olemaan. Sellainen tosiaan tuli täysin yllätyksenä meikäläisen postilaatikosta, tai siis postipaketista. Ja sitten sen kaverina sattui vielä olemaan jotain semmoista, jonka hankkimista olin myös ajatellut jo pidemmän aikaa. Sen kaverina löytyi meidän tämmönen Origo, ja sehän on siis Lehtomäen Iidan nimikkokiekko Origo, ja se on vielä Iidan nimmarilla. Tämäkin oli hankintalistalla, mutta sitten sainkin sen lahjaksi. Nyt voi ehkä jo päätellä, kuka sen lahjan antaja silloin oli. Kiitos Kaitsu nyt ihan vielä näin videoitsekin. Taisin sen kiitoksen jo sanoa aika pitkälti heti, kun se lahja mulle silloin tuli. Mutta kiitos vielä tätäkin kautta. Origon kaveriksi, tämän sain siis jo syksyn puolella. Origon kaveriksi päätin kuitenkin ostaa toisen Iidan kiekon, koska prodiskus.fi-saitilla on tällä hetkellä aivan uskomattomia joulualei, mihin kerkee vielä oikein hyvin mukaan. Tää video tulee ulos muutamaa päivää ennen, mutta 18. joulukuuta mennessä kun tilaa, niin saa vielä Tukin konttiin omat kiekkotarpeensa. Ja tämä seuraava Iidan kiekko on myös Prodiskus-alesta. Siellä on kaikki viime kauden Fundraiser-nimikkokiekot hyvässä alennuksessa. Tää slide on semmonen, että tää profiililta sopii mun heittoon kuulemma. En oo päässyt vielä testaamaan. Mut siinäkin on niin kaunis stämppi, että ei silloin pelkästään sen takia tarvitsi ostaa. Ja meneehän se hyvin sitten tohon glovisettiin, jos haluaa käydä vähän kiilukierroksella. Samoin Prodiskuksen joulualeista. Muuten tässä laukussakin on hyvä Prodiskuksen ale. Tai tässä Prodiskuksen laukussakin on hyvä ale, jouluale. Mutta että samoin myös näissä Prodiskuksen krediuissa. Tämä ei ole siis se huppari, jonka mukana sain tämän. Vaan tämä on samanlainen huppari hiukan eri värillä ja Prodiskus-logolla. Mä vaan tykästyin siihen huppariin jo niin paljon, että mun piti saada toinenkin. Tää tuntuu hyvältä päällä. Tää oli hyvä kooltaan. Ja oikein todella paksu ja laadukas matsku. Sen lisäksi, että Glediuissa on nämä hyvät alet, niin niissä on myös hyvät kaupanpäälliset. Ja Nokialla on kiekkokoneesta tullut ulos tällaista herkkujokeria. Tää on Color Glow jokeri, mikä tarkoittaa sitä, että tääkin menee kiilukierrokselle, koska mikään kiilukierrospäki ei ole täydellinen ilman jokeria. Lisäksi mä ostin itselleni joululahjan. Mä ostin Prodiskuksen Mystery Boxin. Sellaisen sorruin. Mulla olisi siitä videomateriaalia, kun mä avaan sen sokkona, mutta rehellisyyden nimissä mun ilmeet oli siinä materiaalissa semmoset, että kuvaan tän nyt uudestaan ja esittelen lähinnä mitä jouluväkistä tuli. Aloitetaan tekstiileistä. Tekstiileistä mainittakoon Prodiskus pipo, puuvillaa, heijastin kirjaimet, musta, mahtuu isonkin päähän. Ei siinä, se on perushyvä pipo. Vähän ohut tällaisille 10 asteen pakkasille, mutta kun hiukan lämpeni, niin varmasti menee päähän. Lisäksi tuli Prodiskus kiekkopyyhe. Sitten siihen, mikä kaikkia kiinnostaa, eli mitä kiekkoja siellä on. Sen lisäksi aloitetaan markkereista. Siellä oli tämmönen mustavalkoinen markkeri.
Tykkäsin Prodiskuksen jo värillisestä versiosta, mutta tää mustavalkoinen on mun mielestä paremman näköinen, kun tää on jonkun verran cleanimpi. Sitten lisäksi tähän mun mystery boxiin oli löytänyt tiensä tämmönen spessumarkkeri, jota sai siis alennuskoodilla. Jos satut käyttämään Discordia, etsi tällä nimellä Discord-serveri, ellet siellä jo ole. Ja löydä sieltä sitten koodi, että millä saat tämmösen markkerin, ja tarpeeksi kun pistät rahaa kiinni, niin saat myös jokerin. Se jokeri on mulla jo hyllyn päällä, sen takia se ei ole nyt näkyvillä, mutta markkeri on. Ja sit niihin kiekkoihin. Nää on about siinä järjestyksessä, mitä nää oli siellä meikäläisen boksissa. Päällimmäisenä basic muovinen stari upealla hienolla jouluprintillä. Hyvää joulua toivottaa Prodiskuksen väki. Sitten oli basic Origo. Tällä meikäläinen puttaa. Origo on Prodiskuksen tuorein putteri. Se on huikea sekä puttitouhuis että heittotouhuis. Ihan sama millä muovilla, niin se on aina käyttistä. Prodiskuksen vanha kunnon midari. Se midari, josta kaikki midarit saavat nimensä. Suoraan meikäläisen kenttäheittonippuun. Sitten oli Glimmer Talisman. Löytyy myös meikäläisen päkistä jo, mutta tällä kertaa sain tällä Karhen Aapon upealla 700-raisella tähdellä. Käntsin tekemä stämppi jälleen, aivan loistavaa. Siis aivan loistavaa. Ja lisäksi sieltä löytyi premium-muovinen raseri, varmaan meikäläisen pikkutumpulle ja aivan liian vakaa, mutta kunhan tätä päästään testaamaan, niin kyllä se sitten kertoo, että meneekö se väkiin vai jääkö se odottamaan sitä, että kiekon lähtönopeus kasvaa. Sitten on vaaleanpunainen flipperi, shoutout Muikkulan latelle. Muikkulan late pisti jo vaaleanpunaisen flipperin mun vanhemmalle tyttärelle. Tää menis mun vanhemmalle tyttärelle, mutta kun silloin vielä hienompi, niin sen takia tää menee sit iskänpäkiin. Sitten löytyy vielä uutta Prodiskuksen midaria, keltaisena Ultrium muovissa, Pyramid. Toivottavasti tää on just sitä mitä olen hakenut. Mun Emac Truth tarvitsee ehdottomasti Prodiskus-mallisen vastakappaleen. Sitten lisää glovimuovia. Täältä löytyy laseria Color Glovi muovissa, Peltosen Jonin huikee fundraiser-stämppi. Senkin on tehnyt Käntsi. Lisäksi vielä vanha kunnon jokeri, aivan loistavassa muovissa. Platinum muovi on upea heitettävä. Itse tykkään vielä Flex-versiosta, mutta tääkin on aika flexaava, tää ihan perus Platinum muovi. Ja tää on tosi hyvä työhevonen tämäkin. Ja viimeisenä, ei vähäisimpänä, Nokian Iittalaa, läpinäkyvää premium muovia Sparta. Oispa Sparta itse heitos, koska tästä sais värjättyä todella tyylikkään näköisen. Nyt kun Sparta ei lennä, niin tää pääsee mun Nokia Iittala kokoelmaan. Sieltä löytyy vielä useampaa eri moldia tässä samassa muovissa. Ja kiitos tästä sitten Mystery Boxin läpikäynnistä. Vielä kerkeet tilaamaan omat joululahjat, jos on semmonen olo, että Prodiskuksen kiekkoa voisi vaikka tilata. No niin.